Dodi, nyt tehtiin oikein hieno slideshowkin tähän. Oikeastaan voit mennä siihen seuraavalle sivulle. Eli meillä oli oikeastaan kaksi asiaa, mitä älä mene vielä eteenpäin. Alun perin oli haaveissa, että päästäisiin kokeilemaan kouluttaa tuosta neuroverkkoa johonkin asiaan. Ja siinä nyt valittiin sitten taloustieteen jutut. Tämä oli se ensimmäinen asia. Ja sitten toinen oli tuossa, mikä matkan varrella tuli, niin ajateltiin kokeilla tuommoista Google-kollappia. Ja näissä molemmissa nyt onnistuttiin jollakin lailla aika hyvinkin. Ja näytetään kollappiakin vähän ihan scratchista, että kuinka nopsaa saa. Tää itse varsinkin toi kiinnosti siinä mielessä, että te tosiaankaan tarvii räplätä mitään kehitysympäristöä, jos rupeaa Pythonilla koodaamaan, niin näette kuinka näppärää se on. Eli kaikki räplääminen toivottavasti onnistutaan näyttää tässä demoefektejä. Mun mielestä me vähän ryylä asetettiin kyllä sitä Pythonia. Joo, mutta ei se kyllä lähtenyt toimimaan. Windowsilla toimii kyllä. Joo. Mutta siinä perinteisessä mallissa tuli ongelma silloin ekana iltana, sitten otettiin hanskat tiskiin ja lähdettiin saunaan. Mutta sitten me siirryttiin Piliveen ja suosittelen sitä jatkossa. Mutta tommoset oli niinku jutut ja pikkusen mä ehkä avaan mä itse kun olen halunnut tässä just oppia neuroverkkoa. Meillä oli vähän tämmönen tehtäväjako tässä, että Sami oli perehtynyt ennenkin noihin neuroverkkoihin teknisesti ja sitten mä taas yritin ymmärtää sen tähän talousyhtälöön ja oikeastaan sellainen jännä ilmiö tässä tuli sillä, että nämä molemmat pitää ihan oikeasti ymmärtää, että ymmärtää mistä on kysymys. Me aika paljon myös keskusteltiin ja väännettiin sitä juttua, että voitaisiin ymmärtää tämä kokonaisuus. Sen takia mä otan pikkusen myös sitä teoriaa, että ymmärrätte, että ei näytetä vaan käydään lopuksi, että mitä sieltä tuli, vaan mitä me pyrittiin tekemään sillä myös. Ja mä yritän, katsotaan onnistuuko mä selittää niin yksinkertaisesti, että ehkä teki vaikka neuroverkkoihin välttämättä, jos ei ole, mä en tiedä onko kaikki jonkun verran tutustunut, mutta katsotaan onnistuisiko sen jotenkin vaan niin yksinkertaisesti, että ainakin mulla itsellä nyt viikonlopun aikana aukesi vähän konkreettisemmin tätä juttua. Mutta jos lähdetään sieltä teorian päästä, jos nyt yhden sivun eteenpäin, niin teorian päästä, eli pikkusen joutuu talousteoriaa ottaa tähän siellä haukotellaan ja vähän sen, mutta että ymmärtää, että mitä tehdään. Jäi käteen lopuksi ottaa. Mutta pitää ostaa halvalla ja myydä kalliilla. Joo, tämmöinen mitä me yritettiin opettaa tuolla neuroverkolla, niin jos jotain kiinnostaa, niin tämä liittyy nyt täysin tekniseen analyysiin taloustieteessä. Ja sehän tarkoittaa, jos jollekin termi on tuntematon, niin se on sanotaanko uskonto tai teoria, joka väittää, että puhtaasti tätä talousdataa katsomalla voidaan ennustaa. Et meitä ei kiinnosta mitä oikeasti yrityksissä tai siellä sijoituksessa tapahtuu oikeasti, vaan me katsotaan vaan tätä mitä markkinoilla tapahtuu. Ja se mitä mekin käytettiin niin on tavallaan tämä, eli tässä on päivittäin Teslan dataa, aina yksi palikka on päivän palikka. Niin mekin käytettiin hyväksi päivän korkeimpia arvoja ja matalimpia arvoja. Ja sitten täällä näkyy myös, että paljonko sitä kauppaa päivän aikana on tehty. Ja tosiaan tuossa teknisessä analyysissä on esimerkiksi yksi semmoinen aika yleinen väite on, että esimerkiksi tämmöinen pitkä häntä päivän lopussa tarkoittaa sitä, että tuonne alemmaksi ei todennäköisesti mennä. Niin kuin tuosta nyt voitaisiin jälkiviisana sanoa, että seuraavana päivänä lähdettiin nousuun. Eli tuolla joku on yrittänyt ostaa halvalla sitä osaketta, mutta kukaan ei ole suostunut myymään. Eli tämä häntä tarkoittaa sitä, että tuolla on tehty muutama kauppa, mutta ei mitään merkittävää. Eli suurin osa kaupasta on käyty tässä tällä alueella. Ja pari kauppaa on käyty tuolla tekemään tosi alhaallakin, mutta siellä ei ole suostunut suurin osa markkinoista myymään.
Ja tämä yleensä niin tarkoittaa sitä, että todennäköisesti lähdetään nousuun, jos näitä on täällä. Niin tässäkin on 2 päivänä yritetty käydä kauppaa, mutta se ei ole käynyt ja sen jälkeen on lähdetty ylöspäin. Toi on nyt vain yksi esimerkki yhdestä. Näitähän on siitä satoja erilaisia menetelmiä, mutta ei mennä niihin sen syvällisemmin. Mutta tavallaan tämän datan pohjalta me yritettiin opettaa sitä neuroverkkoa ja me tavoiteltiin sitä, että se osaisi ennustaa sitten mahdollisesti tulevaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Seuraavalta sivulta jos laitat, niin no tässä oli vielä tämä, jos jotain kiinnostaa, niin aika hyvä kirja. Suosittelen, jos haluaa Pythonilla lähteä häkkään justiin taloustiedettä, niin tommonen kirja löytyy ja siellä on valmiiksi kaikenlaisia kaavoja, mitä voisi sitten kivasti tehdä jatkossa. Mutta toi vaan vinkkinä, jos jotain kiinnostaa. Ja tällä ympäristöllä sitä voi helposti lähteä sitten tekemään. Mutta sitten taas se tekninen teoria, mitä me käytettiin, niin me valittiin tämmönen neuroverkko LSTM. Ei mennä tuohon syvällisemmin, mutta tämä on yksi tapa järjestellä se neuroverkko. Ja ton termin kautta voi sitten lähteä jengi googlettaan tarkemmin, me ei avata sitä tässä sen enempää. Mutta tämmöinen neuroverkko me rakennetaan tässä esityksessä. Ja ton periaatteiden myötä me opetetaan se tekemään tätä pörssikauppaa. Voi mennä eteenpäin. No, tässä näkyy sitten se data, mitä me käytetään siihen koulutukseen. Tässä on Teslan kurssi Teslan alusta asti loppuun asti. Ja se mitä tässä käytännössä tehdään, niin me annetaan tämä data sille neuroverkolle ja se käy sen läpi ja se yrittää, se miten me testataan sitä neuroverkkoa, niin me yritetään saada piirrettyä sit sen avulla mahdollisimman samanlainen käyrä. Eli se neuroverkko järjestetään semmoisen muotoon, että se yrittää ennustaa tämän saman käyrän mahdollisimman hyvin. Mä selitän hetken päästä vähän tarkemmin mitä se tarkoittaa, mutta tämmöinen data sinne syötettiin sisälle ja sulla seuraava sivu vielä niin vähän tarkemmin, mitä se ihan konkreettisesti oli. Eli täällä on jokaiselle päivälle tää on imastu, tai toi softa imasee tän sit netistä halutulle instrumentille. Me nyt otettiin se Tesla vaan tähän opikseen. Tää tulee Yahoosta. Joo, se hakee suoraan sieltä. Eli täällä on yhdelle päivälle, koko tuo historia, tätä on sitten enemmän, niin aina yhdelle päivälle löytyy se kurssin avausarvo, eli millä se päivän ensimmäinen kauppa on tehty. Sitten on se korkein arvo, matalin arvo ja mihin on klousattu sit sinä päivänä. Ja tuolla on sitten tuo volyymi, eli kuinka monta osaketta on vaihtanut omistajaa sen päivän aikana. Niin tämä data on yksinkertaisesti hyvin basic data. Niin tätä me käytetään. Ja sitten jos mennään seuraavaan, niin siinä taitaa olla toi. Pitäisikö mun liksuttaa, kun se oli siellä mun ympäristössä, ehkä se on nopsempi sitten kuitenkin. Kaikkiaan tietää, että Samihan saa toimia minkä vaan, mutta mä teen nyt tän sitten ehkä näillä käsillä. Niin katsotaan, saanko me tää ihan niinku kratsista homma tekee. Eli menin tommoseen urliin, mistä tää kollappi löytyy. Eli teilläkin pääsette Alphamen tunnuksilla, pitäisi päästä suoraan tähän ympäristöön. Ja mä lataan nyt, me laitettiin tuo skripti, eli me ollaan laitettu se yksi Python-skripti. Se löytyy tuolta ei ole muuten vielä laitettu kaikille jakoisuille. Mä voin laittaa sen. Joo, mutta se on tuolla Hackathonin kansiossa, mä laitoin sen sinne. Okay. Eli toi koko koodi on tuommoisessa yhdessä tiedostossa. Ja mä lataan sen nyt, se on mulla tässä koneella, mutta te voitte käydä hakemaan sen tuolta Drivesta. Ja mä latasin nyt sen tänne omalta koneelta. Ja mä klikkaan tän käyntiin, kun tässä menee vähän aikaa, niin saman tien mä selitän. Eli tää koodi tulee tänne suoraan tänne ympäristöön. Käydään tää vähän
palapalata läpi, mutta ei avata sitä sen kummemmin. Mutta käytännössä niin kun mä avasin sen tiedoston nyt tonne ja painan playtä, niin tää käynnistää tuonne suoraan virtuaalikoneet ja lähtee ajamaan tuota Python koodia. Eli nyt niin kun me ei ole tehty mitään muuta asettamista aikaisemmin. Eli periaatteessa kuka tahansa teistä voisi niin ottaa tämän Python koodin ja lähteä ajaa. Tässä nyt menee varmaan vähän aikaa, kun se lataa noi tiedostot. Nyt se käy hakee sieltä just sen talousdatan tuolta netistä ja hakee muutkin kirjastot, mitä tämä käyttää. Eli tässä on aina koodipätkä tässä ja sitten se näyttää suoraan konsolin myös tässä, mitä sinne tulee. Ja sitten täältä löytyy jatkokoodia. Eli ja tämähän on voimassa, tuliko 12 tuntia? Eli joo. Ei tarvitse joka kerta lajata näitä kirjastoja sinne kerran suorittaa. Joillakin tämä saattaa olla tuon Jupyterin kautta, tai miten sen sanotaan, niin sen kautta tämä tuttu tämmöinen ympäristö. Mutta sä ei tosiaan tarvitse itse pystyttää mitään selväreitä, että voi suoraan käyttää sitten. Joo, nyt toimii tuo ensimmäinen läpi ja laitetaan tuosta vielä pari juttua eteenpäin, ei mennä näihin sen syvällisemmin. Tässä käytännössä missä tämä itse lähdekoodi on, niin tämä on kivasti Google Driveissa. Eli nyt mä kytken vaan oman Driven kiinni tähän. Niin versio tai lähdekoodi on suoraan Driveissa. Voidaan liikasta vaikka tosta. Eli My Driven alle tulee tämmönen kansio ja siellä on vaan nämä skriptit suoraan. Eli toimii automaattisesti, ei tarvi tuohonkaan mitään muita virityksiä. Tuosta kohdasta, mitä tuossa vilahti, tämä on netistä valmistaminen projekti. Me katsottiin, että siellä olisi ollut sellainen, mikä on tosi basic ja sitten tämmöinen vähän kattavampi. Mutta otettiin tämä käyttöön kuitenkin sitten, että tässä on aika tiukka aikaraja sitten. Mutta tämä tiedosto, mikä tässä, tai osuus tästä tiedostosta, mitä näkyy, niin täällä on aika lailla näitä oleellisia parametreja sitten. Jos tämän kanssa on leikkiä, niin ehkä tässä on sitten nämä mielenkiintoisimmat parametrit. Mutta toki tuolla pystyy sitten hienosäätämään vielä tarkemmin tuolla pois. Mä vähän avaan hetken päästä tuohon flappitaululle, kun pannaan tää opetteleen treidaamista. Se ei tainnut vielä olla tämäkään. Eli ajetaan vielä toi. Ja ei mennä näihin yksityiskohtiin sen kummemmin, mitä tässä tehdään, mutta tässä nyt asetetaan ne neuroverkon, tässä me luodaan se verkko. Ja oliko se tämä, joka laittoi sen käyntiin? Joo, tässä on. Eli tästä nyt seuraava kun mä laitan käyntiin, niin tää lähtee sitten harjoittelemaan sitä treidaamista. Eli nyt me laitetaan se opetussuunnitelma käyntiin ja mä avaan tuohon Flapille sitten vähän, mitä tässä tapahtuu. Eli tai itse asiassa se on vasta tämä seuraava. Mutta mä paan tän tänne pyöriin nyt taustalle. Nyt mä avaan vähän flappitaululle sitten, mitä tossa tapahtuu. Niin nyt se lähti harjoittelee sitä treidaamista. Me nyt tehdään tässä tämmönen 10 steppiä, mutta se mitä tossa käytännössä nyt tapahtuu, niin mitä mä näytin sitä dataa, mitä meillä on, siellä on se koko Teslan historia olemassa. Niin me syötetään tätä tämmöisissä paketeissa, me ollaan luotu tähän nyt tää neuroverkko. Ja me ollaan tehty 2-kerroksinen neuroverkko, eli sinne tehdään tämmöisiä soluja. Tai oikeastaan tämä on nyt se neuroverkko ja meillä on täällä käytännössä mitä me tuossa asetettiin, niin täällä on 256 neuronia ja nämä solut sisältää nyt niitä neuroneita vähän enemmän per solu. Ja nyt me syötetään tänne yhdelle solulle nyt se open, close, se volyymi, nyt ne 4 tai 5 arvoa täältä
täältä näin ja me syötetään näille kaikille tälle ensimmäisen kerroksen soluille niin täältä tämmöisissä 50 nipuissa se koko historiadata. Ja nyt nämä rupeaa solut täällä analysoimaan sitä dataa ja sen jälkeen ne työntää sen lopputuloksen, mitä ne ikinä sitten tuolla tekeekin, niin ne työntää sen tänne eteenpäin tälle seuraavalle kerrokselle. Ja täällä on näitä sitten niinku N-määrä taisi olla, me arvioitiin, että ehkä jotain 64 näitä soluja yhteensä. Ja nyt se, mitä tässä tapahtuu, tässä näin, niin me tehdään niinku tämmöisen yhden solun koulutus on menossa käytännössä nyt tossa noin. Ja sen jälkeen tämä kakkoskerros lykää täältä sen lopputuleman ulos. Katsotaan vähän päästä mitä se käytännössä sitten onkaan. Niin tossa nähdään tossa arvo. Eli nyt kun meillä oli se koulutusdata, mitä vasten me tätä laitettiin tämän systeemi opiskelee. Eli me tiedetään, että mitä siellä historiassa on tapahtunut Teslalle. Me työnnetään sen data tänne ja tämä verkko yrittää ruveta ennustamaan sitä samaa dataa ja se yrittää piirtää tänne mahdollisimman samanlaisen kuvan, mitä meillä täällä oli, niin sillä ennustamalla. Ja sitten me verrataan niin näitä tuloksia toisiinsa ja tuossa käytännössä näkyy se luku, että kuinka hyvin se on onnistunut se koulutus. Eli mitä parempi luku meillä on tässä, niin sitä paremmin nämä kaksi dataa vastaa toisiin. Ja tuossa on mahdollista myös mennä sitä takapakke. Mä en tiedä, on tuossa tapahtunut niin, mutta jos tulee heikompi tulos, niin se ei tallenna sitä. Eli se on just niin tuossa taitaa olla, mitä osoitit. Eli käytännössä tämä mitä tehdään, me ajetaan tämä homma niin 10 kertaa nyt tässä näin. Ja näistä 10 koulutuskerrasta me valitaan se paras, eli kaikki muut heitetään roskiin ja sitten me jätetään se paras talteen ja silloin meillä on sitten se siihen tarkoitukseen oppinut neuroverkko, jota me halutaan. Totta kai, jos me halutaan tehdä parempi, nyt me ajetaan vaan ajan säästämiseksi tämä 10 kertaa, me voi ajaa tämä 100 kertaa tai 1000 kertaa. Eli tämä myös pyrkii aina näiden edellisten tulosten mukaan niin pääseen parempaan tulokseen, että tämä tavallaan hyödyntää myös niitä edellisiä kertoja avukseen. Mutta nyt tässä meillä on menossa koulutusjakso numero 9 ja kohta me ollaan saatu tämä valmiiksi. Ja tuossa näkyy, toi näyttäisi nyt parhaalta tällä hetkellä. Hetkinen, tossa on, eikö joo, toi on vähän parempi. Katsotaan tuleeko viimeisestä vielä parempi tulos, saattaa olla. Tuo luku, mikä niin tuossa nyt toivottavasti vielä pienenee sitten, niin se on verrattuna tähän siihen varsinaiseen dataan, sitten mitä se tekee nyt sitten, tai mitä se ennakoi. Eli se vertaa suoraan niitä kahta datasettia siellä. No, tuosta on nähdä, että tämä viimeinen oli huonompi, eli toi jää varmaankin meille voimaan parhaana tämä 9. Ja nyt me heitettiin ne kaikki muut romukoppaan. Se 9-kierroksen niin tämä neuroverkko on nyt sitten meidän tuloksessa paras ja se on nyt sitten pantu talteen. Ja nyt mä menen tän tästä. Eli nyt seuraavassa stepissä, niin nyt meillä on se verkko olemassa, niin nyt me voidaan testata se sitten vielä ajaa ulos. Tässä ei ole näin oikeastaan kiinnostavia nämä seuraavat, voit kliksutella sinne, että tulee se kuva sieltä sitten ulos. Joo, näitä voisi niputtaa vielä vähän paremmin. Tässä oli semmoinen vielä asetus, eli me laitettiin me yritettiin opettaa tämä ennustaan 15 päivän päähän olevaa tulosta, eli tässä kohta tulee sitten se graafi, niin se antaa myös meille ennustuksen, että mikä Teslan arvo tulee olemaan 15 päivän päästä.
Eli nyt se perjantaina Tesla closeautui taisi 185 dollaria. Otetaan tuosta ottaa ylöspäin. Eli tuossa nähdään niin perjantain sulkuhinta Teslalle oli 185 dollaria. Tämä ennustaa nyt tämä meidän neuroverkko, että 15 päivän jälkeen Teslan arvo on 196 dollaria. Eli nyt sitten voi päätellä, että haluaako lähteä ottaa taisi olla 7% 15 päivässä, eli 2 kertaa se noin 14-15% voitto tulisi tästä, jos me uskotaan, että toi menee. Otapa vielä se piirros sieltä. Noin vielä tällä datalla. No mä käyn ehkä tällä datalla. Tää tosiaan on tosi perusdata. Tässä nähdään, voisit zoomata tää myös vähän lähemmäksi. Kaveri pääsee sen Twitterin postailemaan, mutta sitä ei koskaan tiedä. Tässä nähdään nyt sitten, nythän tavallaan tää neuroverkkohan ei tiedä, että mikä on menneisyyttä ja tulevaisuutta, niin me voidaan leikkiä tässä. Eli nyt me ollaan tää punainen viiva on se, mitä tää ennusti, että mitä se Teslan kurssi tulisi olemaan. Ja sitten sininen viiva näyttää se, että mitä se todellisuudessa oli. Eli nyt tämä meidän kouluttama neuroverkko on ennustanut tämän punaisen viivan mukaan. Ja sitten me voidaan verrata sitä tuossa nyt, kuinka hyvin se pitäisi paikkaansa. Eli, se näyttää tulevan vähän jäljessä, näin se joissain kohdissa ainakin toi. No se tulee se 15 päivää jäljessä. Se voi olla, semmoinen on helppo korjata, mutta aina se disclaimeri pitää tähän sanoa, että sit välttämättä menneisyyden perusteella tulevaisuudesta ei voi sanoa mitään, mutta yllättävän hyvin se vetää ton saman levyn, ei täysin identtisesti, tuolla on käyty korkeammalla. Tämä on ehkä vähän maltillisempi, tuolla on käyty vähän alempaa. Joo. Mutta periaatteessa voisi ajatella, että jos tähän vielä lisäisi muutamia muitakin arvoja, nythän se on tosiaan vaan tuolla ihan perusdatalla. Ei kukaan treidaa oikeesti. Integraatio Muskin Twitter-tili. Joo, mä luulen kanssa, että Muskin möläytykset siellä pois. Mutta tuohon voitaisiin nyt lisätä esimerkiksi Muskin möläytykset tänne yhtenä parametrina sisällä. Eli tämä oli semmoinen, mikä itselle myös avautui tässä myös, että jos me halutaan siihen, jos me halutaan parantaa tätä vielä tai tehdä tavallaan vaikeampaa tästä ennustamisesta, niin me voidaan lisätä tonne joku uusi datakenttä, että haetaan vain noille samoille päiville joku muu, mitä me ikinä sinne halutaankin, niin ottaa se huomioon. Niin se, jos ajattelee vaikka Muskin twiittejä, niin jos niillä ei ole vaikutusta ollut sitten johonkin osakekurssiin, se ei haittaa vaikka se data on siellä, että se periaatteessa on vaan positiivinen asia, mitä enemmän on siellä on dataa. Nyt kun tavallaan saadaan tuota käppyrää piirrettyä tulevaisuuteen tarpeeksi pitkälle, niin sitten tietää sen, että sijoittaako vai sehän piirsi nyt 15 päivää eteenpäin, että tuohon voidaan vaihtaa parametri. Meillä oli nyt 15 päivää siinä, mutta me voidaan laittaa se sitten. Mä jos olisin itse tehnyt näin, niin mä olisin tehnyt niin, että mä olisin ottanut sen koulutusdatan tyyliin tämän vuoden alkuun. Ja sitten olisin kertonut sieltä arvioita, että mitä se oli tammikuun lopussa, helmikuun lopussa, maaliskuun lopussa. Mutta se on tässä suoraan. Tämä punainen on toi juttu. Sä voit kuvitella, että sä leikkaat sen sinisen datan tosta pois. Niin tossa näkyy se punainen. Mutta tuo mitä Karri jo takaa, niin se pystyy tekemään kyllä, nyt ei ollut hirveästi aikaa, mutta se pystyy laittamaan vaikka esimerkiksi sen, että nyt jos ajattelee vaikka tuolla Collopissa, niin kun se saa lajattua sen dataa sinne, niin käy poistaa vaikka sieltä joku tietystä päivästä tiettyyn päivään. Ja katsoa, että tuleeko sieltä sitten minkälainen tulos, jos ymmärsin oikein. Että, joo. Sitä kautta pystyy katsomaan, että miten se mätsää sen aikaisemman datan perusteella sitten kuitenkin, ettei tarvitse ottaa sitä 15 päivää, että mitä tuo ennustuu vaikka paikkaansa, niin se on mahdollista. Onko mahdollista saada mitenkään tietona, että mitkä asiat se kokee
että mitkä asiat vaikuttaa positiivisesti tai negatiivisesti? Joo, tuo No ei varmaan tosta datasta. Niin. Sitten pitäisi mennä tavallaan tämän sisälle, mitä me nyt ei tässä haluttu ruveta vaan, eikä välttämättä osatakaan, mutta Niin, ja hakee vielä jotain vertausta lisääkin varmaan sitten. niin, ja silti se on tosi kryptistä. tietty asia niin tästä on niin standardikamaa, että jos on mitä tahansa tämmöistä niin dataa, niin tällä voi, niin kuin, tämä on tavallaan niin myös eräänlaista hahmon tunnistusta ikään kuin. Eli tänne ei tarvitse olla välttämättä, kunhan on numerista. Se tässä nyt ehkä oli se juttu, että me ei otettu mitään tekstiä, vaan haluttiin just numerodataa, niin tuonne voi laittaa mitä vaan. Mutta varmaan tuolta me ei nyt sitten häkätty sitä koodia niin paljon auki, että miten täällä ne painoarvot niin menee tai muuta. Että tämähän kokeilee niin erilaisia. Se kokeilee varmaan jossakin sitä opening arvoa käyttää enemmän ja tuolla closing arvoa enemmän. Se kokeilee eri variaatioita ja sen takia ne 10 koulutuskertaa, mitä tuossa oli, niin ne luvut heitteli. Eli tämä tavallaan automaattisesti me ei niin määritetty sitä oikeastaan muuta kuin että montako näitä leijereitä on tässä ja paljonko täällä on niin näitä neuroneita ja montako kertaa me ajetaan tämä juttu. Niin nuo on oikeastaan ne parametrit, mitä me annettiin. Ja sitten tämä niin automaattisesti sekoittaa tuolla niin sitä pakettia, että se yrittää vähän erilaisia juttuja. Ja tässä LSTM niin metodissa oikeastaan se pääfunktio tai mikä meidän tavoite on ennustaa tulevaa. Että niin jos ajattelee, että sieltä haluttaisiin sitten korostaa jotain tiettyjä asioita, että jotain tiettyä tulosta tai muuta, niin siihen on varmasti jotain hyviä niin neuroverkoille erilaisia tämmöisiä metodeja, mitä käyttää. Niin tähän Valtterin kysymykseen liittyy. Mutta kuitenkin pitää periaatteessa se tavoite olla, että mitä haetaan. Että haetaan nyt vaikka tätä ennustusta sitten tai jotakin tiettyä lopputulemaa. Voiko tällä pelkällä, mikä on kouluttu pelkällä Tesla-dataa, ennustaa muita? Joo, se voi ihan laittaa suoraan tuossa koodin alussa, minkä tahansa muu voit laittaa ajattelun uudestaan. Niin. Ei, mutta jos se käyttää Tesla-dataa, niin pystyykö sillä koulutetulla datalla ennustaa muita? Ei tässä nyt, tässä ei. Mutta emme vaan sitä, että kun ne on vaan numeroita. Joo. Onko sillä väliä, että mikä ei sillä varmaan periaatteessa ole, mutta tässä koodissa nyt ei ole sit semmoista mahdollisuutta tossa, mutta semmonen tässä on jo valmiina, että jos tuohon vaan lyö niin kuin minkä tahansa muu, vaikka Nokian tuohon noin, ja ajat uudestaan nämä koodit, niin se kouluttaa sillä Nokia-datalla ja sitten se yrittää arvata sen Nokian arvon 15 päivän päähän. Että tämähän antaa vaan nyt sen yhden arvon tää koodi myös. Että. Ja tuohon tosiaan laittaa sitten sellaisia osakkeen ticker-nimi, eli se Nokialla taitaa olla, onko se Nokki sitten. Mutta sitten vielä tuohon, että niin jos käyttää, vaikka se on vain numeroita, niin kaikki osakkeethan kuitenkin käyttäytyy eri lailla sillä lailla, että se on parempi aina kouluttaa sama malli jokaiselle osakkeelle. Tai mitä tahansa. Joo, mutta toisaalta jotain korrelaatiota on, koska yhden pörssin kehitys. Ja tuonne voidaan, niin jos tästä tekisi arreen, mitä tuonne syöttäisiin, niin voi laittaa 10 yrityksen tiedot ja sitten niin koittaa niiden 10 yrityksen... Voisi koittaa ennustaa koko pörssiliikettä. Niin, tai sitten pelkästään niiden, nehän saattaa jotenkin korreloida myös toisiinsa. Niin silti ennustaa vain yhtä osaketta. No se teknisen analyysin teoriaan sanoo, että sillä ei ole väliä mikä se instrumentti on. Eli niin sillä ei ole väliä treidaako se öljyä vai Teslaa vai mitä. Eli niin kuin, tavallaan ne periaatteet niin kuin, on teoreettisia ja ne toimii niiden mukaan. Eli sille ei ole tavallaan siinä mielessä. Niin, eli periaatteessa tämä malli olettaisi, että jos vaikka mä en muista mihin vuoteen Antissa meni 2014, mikä oli, niin jos joku osake oli samanarvoinen silloin, niin se kehitys ihan samalla tavalla kuin Tesla sitten. Kyllä. Niin, tai siis todennäköisesti tämähän ei tiedä, että se on Tesla. Niin. Tämä on mun mielestä kiinnostavampi asia, että esimerkiksi niin kuin, jos toi neuroverkko oppii sen, että nämä hännät esimerkiksi tarkoittaa nousua, niin sille ei ole silloin väliä, että onko tämä öljyä
onko tämä joku indeksi vai onko tämä Tesla vai Nokia, koska jos siellä tulee tuommoiset peräkkäiset hännät, niin sillä ei ole väliä, että ne markkinat reagoi tämän teorian mukaan niin aina tuommoiseen tilanteeseen noin. Eli silloin niin tosiaan voisi kannattaa kouluttaa toi, ei niinkään Teslalla, vaan ottaa vaikka joku S&P 500 vaikka 1900-luvulta ja vetää se koko data läpi. Ja sit sitä vasten niin ottaa haluamansa instrumentti. Et sillä lailla tätä koodia varmaan kannattaisi niin muuttaa. Ja sitten oikeesti niin mä lisäisin tähän vielä liukuvat keskiarvot.